Jau! Nyt on taas se aika tehdä kuukauden suosikit. Mä oon tehnyt sen tasan kerran jo aiemminkin. Mutta nyt on siis luvassa helmikuun suosikit. Tässä kuussa mä oon tosi paljon ollut tavallaan obsessoitunut tämän elokuvan kanssa. Tää on aika hauska sanoa, koska tämähän on piirretty elokuva lasten. A Goofy Movie, suomennoksessa lukee näköjään Hopon Poppo, mutta kumminkin. Ja tämä siitä syystä, koska mä oon kattonut sitä pienenä tosi paljon ja sitten mun murrosikävaiheella aika paljon tuli katsottua kaverin kanssa sitä. Ja sit tuli tavallaan semmonen läppä meille tietyllä tapaa, että se niin kun on ihan must katsoa aina välillä. Ja siksi mä oon ostanut sen DVDlle. Sitten toinen asia, mikä tässä kuussa on ollut aika paljon messissä mun elämässä, on kahvijugurtti. Kyllä, kahvijugurtti. Se on, oisko se Ingmanin? No aina väliä, mutta kumminkin kahvijugurtti. Me aina tapellaan mun veljen kanssa, että kumpi saa syödä sitten kahvijugurttia, koska sitä on aina pariton määrä. Aina. Ja meillä on aina hirveä skaba sit kumpi sitten syö. Seuraava juttu, mikä on nyt vasta hiljattain tosin. Ei oo koko kuukautta ollut, mut kumminkin on ihan sika ihastunut tähän juttuun, on tämä paita. Ja en tiedä näettekö te sitä. Eli tämmönen paita. Ja mä oon ihan rakastunut tähän. Mä voisin mennä vaikka naimisiin tän kanssa. Edellisessä videossahan mulla oli se Astf-huppari. Astf-movie-huppari. Tykkään siitä edelleen, mutta nyt tää on rökittänyt sen jokseenkin hetkeksi aikaa. Yksi peli. Tässä kuussa on yksi peli, mikä on kans aika pitkälle niin kun kiinnittänyt mun huomiota tosi paljon. Mä oon kattonut netistä, kun PewDiePie pelaa sitä peliä, ja pelin nimihän on Conker's Bad Fur Day. Ja se on, joo. Mä en halua sanoa siitä mitään pahaa sanaa, koska mun mielestä se on siis niin kun semmosella härskillä tavalla ihan törkeän hulvaton peli. Eli siis oikeesti se on täynnä kaiken maailman vertauksia. Siinähän on Kellopeli ja Appelsiini-referenssi heti alussa. Ja se on aika likainen peli. Nyt jos te menette sitten ja tutkitte sitä peliä jollain tapaa tai käytte katsomassa, kun PewDie pelaa sitä, niin älkää vetäkö johtopäätöksiä mun luonteesta tai mielen tiloista tai mistään muustakaan persoonallisuudesta. Ja sitten nämä lasit. Aurinkolasit. Ostettu myös hiljattain. Ja mä oon nyt ihan sikana tykännyt näistä laseista, vaikka en oo kauheasti päässyt käyttämäänkään näitä. Ja tää päiväkin näyttää menevän hieman pilvisen puolelle, niin mä en pääse tänäänkään kokeilemaan näitä. Eilen olisin voinut kokeilla, mutta sit kävi niin, että lasit oli kotona. Eli tämmöiset lasit, aurinkolasit, tosiaankin löysin lauantaina Kubuksesta. Ja tää paita, mikä mulla siis on päällä, on Gina Tricotista, jos jotkut haluaa ihan näyttämättä tietää. Nää lasit jostain syystä tarttu matkaan. Jostain syystä. Siitä syystä, että ne puhuvat mulle ihan selkeästi, koska mä tykkään tosi paljon väreistä ja räikeistä väreistä nimenomaan. Olen hyvin värikäs ihminen. Silleen. Ja musiikkia on totta kai kans ollut tässä kuussa tosi paljon. Mulla on itse asiassa jopa 2 biisiä, mitkä on tässä kuussa ollut tosi paljon niin kun, ehkä niitä soitetuimpia. Mun soitetuimpia kappaleita, mitä mä oon soittanut esimerkiksi tietokoneelta tai mistä nyt ikinä niitä voinkaan soitella. Toinen niistä biiseistä soi tässä videon taustalla.
se toinen biisi on SoundCloudista. Mä laitan linkin tonne, että jos teitä kiinnostaa käydä kuuntelemassa, että minkälaisesta biisistä on kyse, niin tsekatkaapa toi linkki tuolta alhaalta. Ja kertokaa ihmeessä, mitä tykkäätte siitä. Kaikkiahan ei voi tietenkään miellyttää, mutta mä itse tykkään siitä tosi paljon. Okei. Mulla alkaa aika loppu kesken ja siinä oli kaikki tämän kuun suosikit. En usko, että unohtui mitään. Niitä oli... Ehkä oliks niitä jopa vähemmän kuin viime kuussa. Mä oon nyt ollut hieman tylsä tässä kuussa nyt helmikuun aikana, kun mä en oo päässyt ensinnäkään siitä appelsiinimehusta eroon. Mä oon edelleen ihan kiinni siinä. Ja kaikkea muuta tämmöstä. Ja jotenkin ei tavallaan tullut niin paljon mitään uutta semmoista häikäisevän ihanaa, mikä olisi ehkä tähän videoon voinut päätyä, mutta ehkä tässä on jo ihan tarpeeksi. Okei, se oli siinä, ja mä toivon tosiaan, että mä saan maaliskuussa kasaan vähän enemmän jotain semmosia lempparijuttuja, mistä mä tykkään, koska näitä on nyt ollut suht vähän, mutta ei kai niitä nyt tarvii niin tonnitolkulla olla kumminkaan. Ja tosiaan toivottavasti tykkäsitte tästä. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Ja siinä videossa mä todennäköisesti vähän juttelen yhdestä asiasta, mikä mua itteeni hieman mietityttää tai pyörii mielessä tosi paljon. Joten näemme silloin. Ja se on nyt moikka! Yksi kysymys vielä teille. Jos te näkisitte mut jossain julkisella paikalla kävelemässä vaikka kadulla tai ihan missä vaan, niin tulisitteko juttelemaan?